Manakästissä kuulet, mitä tapahtuu, kun Jone ja Markki istahtavat mikkien eteen, höpöttelemään niin menneestä kuin tulevasta, pelikulttuurin ympäriltä. Manakäst julkaistaan joka toinen lauantai. Toimintaa voit tukea tilaamalla YouTube-kanavan ja arvostelemalla podcastin Spotifyssa. Tervetuloa mukaan! Tervetuloa kuuntelemaan Manakästiä. Wow. Täällä aikataulusta myöhässä jälleen kerran, mutta pikkuhiljaa tässä koitetaan palata julkaisutahtiin ja saada tavaraa ulos. Näin on. Kuitenkin lähtökohtana se, että vaikka pitäisi vauhdilla saada jaksoja ulos, niin ei me haluta huonoja jaksoja tehdä. Ei, tämäkin on pitkään mietitty ja suunniteltu, valmisteltu hyvin. Muhinut meidän mielissä tämä jakso. Mistäs me tänään, Jone, puhutaan? No me puhutaan, niin kuin ehkä joku saattoi jakson otsikon lukea, niin kuin klikkasi sitä videoa siitä, niin guilty pleasure, eli tämmöisistä vähän jollakin tavalla noloista peleistä tai no me ehkä voidaan määritellä sitä, mitä se guilty pleasure tarkoittaa. Ei välttämättä kehtaa aina ääneen myöntää, että pelaan semmoista peliä ja voi olla, että no en tiedä kuinka pitkälle sitä menee, että pelaako sitä sitten ihan salaa, että laittaa Steamista päälle, että ei näy kavereille. Mä en ole muuten ikinä tehnyt. En mäkään. Ehkä keskustellaan siitä, että mikä sitten millaisiin leveleihin tässä menee, mutta mikä sitten tämmöisestä pelistä niin kuin voisi edes tehdä tämmöisen salaisen paheen tai guilty pleasurein? Niin. No mehän rajattiin tässä nyt vähän ulos kuitenkin, tai sattuneesta syystä ei ole vaan osunut kohdalle semmoiset Steamin pornopelit varsinaisesti, että se niin kuin tästä tiputettiin pois, mutta niin kuin tämmöiset pelit eri syistä, jota sitten nykyäänkin silloin tällöin pelailee. Ja yksi niin kuin näkökulma voisi olla se, että peli on ehkä ikääntynyt. Siinä voi olla jotain vanhaa, se voi olla huono grafiikka tai huono joku niin kuin vanhanaikainen tapa tehdä sitä peliä. Mutta siinä on silti jotain vetovoimaa, se voisi olla yksi näkökulma. Sitten taas toinen näkökulma, mitä tuolla munkin esimerkkipeleissä löytyy, niin on se, että jos tavallaan se peli on jotenkin hirveän semmoinen niin kuin grindifesti tai jotenkin tällainen, että se toistaa vaan uudelleen ja uudelleen sitä samaa ja siinä saattaa siinä saattaa itsekin joskus kysyä, että miksi mä pelaan tätä, että numerot vaan nousee ja tavallaan ei ole sellaista niin kuin selkeätä alkua ja loppua ehkä sillä pelillä, vaan että se vaan niin kuin jotenkin on tosi toistuvaa se. Niin. Se voi olla niin kuin isommassa määrissä toistuvaa tai sitten ylipäätään se, että sen pelaaminen on vaan semmoista saman suorittamista uudelleen ja uudelleen. Toi on ihan totta, mutta toi on jännä, koska sitten taas toisaalta me arvostetaan monissa peleissä sitä grindiä niin kuin tiettyyn pisteeseen asti ja se niin kuin hyvä gameplay-loopi tekee siitä monesti niistä klassikoita. Niin tavallaan toi on, että missä se raja menee, milloin siitä tulee. Ehkä se on just kun sä itse heräät, että hetkinen, nyt saa riittää. Mutta sitten ei saakaan riittää, saa olla janoat lisää sitä. Mulla on kyllä pari hyvää esimerkkiä tuolla, kun käydään pelejä ja vähän omia ajatuksia lävitse niin siitä, että missä se raja menee. Okei. No sitten vielä, mitäs muita? No tietysti se, että se on niin kuin yleisesti pidetty jotenkin huonona tai epäonnistuneena tai että se on saanut huonoja arvosanoja tai sitten porukka vaan ylipäätänsä hylännyt sen tuotteen jostain syystä ja silti tykkää siitä, niin se voisi olla sellainen guilty pleasure. Joo, mulla tulee heti jotenkin tästä mieleen, mä en sitä omaan listaan laittanut, mutta tuli äkkiä mieleen, että monista niin kuin vaikkapa anime-sarjoista on tehty pelejä, millä löytyy sitten pelaajakuntaa sen takia, että se on siitä lempparisarjasta tehty ja ei välttämättä ole muita pelejä, mutta että esimerkiksi vaikka semmoinen iso anime kuin One Piece, niin mitä mä oon katsonut, minkälaisia pelejä One Piece-teemalla on julkaistu, niin ei ole kovin kummosia, mutta silti voi olla niinku, hyvin myyneitä pelejä ja tosi niinku suosittu ihan sillä, että
siinä on joku semmoinen koukku. Joo, toi on ehkä vielä, mä en tiedä onko näissä meidän peleissä kuinka paljon noit, mutta muussa niin kuin mediassa niin ristiin aika suosittu juttu se, että tehdään jonkun hyvän IPn pohjalta sitten taas siihen toiseen mediaan jotakin, mikä on sitten aika niin kuin bare minimum. Että. Joo, en mä ainakaan nyt ihan suoranaisesti nostanut semmoista omiin esimerkkeihin, mutta kyllä se ehkä näkyy tuolla parissa. Mutta ihan hyvä näkökulma. Joo. Ja no sitten yksi näkökulma niin on se, että on kuitenkin pelejä, missä niin kuin kohderyhmä ei välttämättä ole tämmöiset niin kuin meidän ikäiset 30 ympäriltä olevat. Tämä oli vähän tämmöinen, kun ei itse vielä ihan 30 kuitenkaan, täytyy muistaa. Niin, mutta kuitenkin, niin, että kohderyhmä on enemmänkin sitten vaikkapa 10-vuotiaat. niin, herää kysymys, että minkä takia aikuiset miehet pelaa tuota peliä. Niin, ja kohderyhmiä on tietysti tosi monenlaisia. Et mullakin on ehkä tuossa, niin kuin nyt tähän jaksoon tuli mieleen tuommoinen nimenomaan lastenryhmä, mutta sitten tietysti varmaan jotain pelejä, jotka on mietitty jollekin senioreille, tai no niitä nyt ei ole tullut etittyä mitenkään erityisesti, mutta että alkaa nykyään varmaan olla semmoisia. Mutta sitten tietysti ihan niin kuin selkeästi tämmöisessä mies-nais-näkökulmaakin, että on aika paljon pelejä, mitä ihan nykyään tietoisesti kehitetään niin kuin siitä lähtökohdasta, että tämä viehättäisi vaikka jotain nuorempaa naista. Niin mutta mulla nyt ei satu olemaan varsinaisesti tyttöjen pelejä täällä myöskään listalla, mutta ihan hyvin voisin kuvitella, että semmoisiakin osuisi tänne joskus. Joo. Semmoisia cozy hengailupelejä. Tuntuu, että ylipäätään esimerkiksi just Japani, josta paljon pelejä tulee, niin siellä on myös sitten ehkä jossain määrin vanhanaikainenkin sukupuolirooliajattelu, ja sitten siellä on tosi selkeitä sellaisia, että nyt tehdään nuorille tytöille peliä tai tehdään nuorille pojille pelejä tai sarjaa tai mitä vaan, niin kyllä joissain peleissä näkyy se ehdottomasti, että nyt on yritetty sitä tiettyä ryhmää tavallaan tavoitella. Joo. Niin, no jos se on kauhean rajattua, niin sit se voi olla vähän tylsää. Mutta joo, hei, siinä on vähän määritelmiä siihen, että lähtökohtia siihen, että minkälaisia on guilty pleasure-pelit. Lähdetään katsoa, että mitä me ollaan itse niinku nostettu tähän jaksoon. All right. Ensimmäisenä meillä oli tuossa rajaus tämmöisiin mobiilipeleihin tai muuten tämmöisiin sen tyyppisiin peleihin. Molemmilta yksi nosto. Haluatko aloittaa? No mä voin aloittaa. Mulla niinku ensimmäisenä tästä tulee mieleen se, että pelailen aika lailla päivittäin peliä, joka ei omasta mielestänikään niin teknisesti ole kovin hyvä peli. Ja tavallaan, että jos saisin itse päättää, niin aika paljon muokkaisin, mutta siis saisit itse päättää niin, että pelaisi sitä peliä. Niin, sekin vielä, niin. Mutta siis kyseessähän on Pokemon Go. Aivan, totta, toi oli hyvä nosto. Joka nyt vieläpä kaiken lisäksi niin Niantic nyt luopui Pokemon Gosta, myi sen tämmöiselle Scopely-firmalle, joka on tunnettu muun muassa huippupelistä Monopoly Go ja muista tämmöisistä aika hirvittävistä Eli siis ne luovutti jutuista. Niin. Miksi tämä pitää ottaa? No, en tiedä. Niantichan tuossa puolisen vuotta sitten totesi, että ne tekevät Pokemon Gosta nyt heidän päätuotteen ja näin edelleen, mutta nyt sitten homma siirtyi siihen, että Scopelylle myytiin. Ja Scopelyn sivulta kun nopea katsoo, niin täällä on isolla Monopoly Go, Stumble Guys. Kaikki nämä klassikot. Yahtzee with Buddies. Ja siis tämmöisiä hyvin kyllä vähän oksennus hyppäsi suuhun tosta. Jep. Ja vähän tämmöinen ja sitten tietysti tässä on monilla herännyt huoli siihen, että tämä Scopely on ilmeisesti isostikin Saudi-Arabian kruununprinssin omistuksessa, eli voi ajatella, että on jos nyt en väärin muista, että oliko Saudi-Arabia, mutta kuitenkin, että tonne päin maailmaa menee, ja sitten herää kysymys siitä, että on valtio-omisteinen pelifirma vähän niin kuin ja muuta, niin sen takia on vähän herättänyt sitten huolta myös pelaajien keskuudessa, että mikä se tulevaisuus sitten
on, etenkin kun on tämmöinen peli, mikä kerää paljon dataa siitä käyttäjästä, mutta siihen nyt ehkä ei mennä tässä vaiheessa niin sen enempää, mutta ylipäätään siis peli itsessään, niin sitä aina jotenkin tulee parjattua, että miten paljon tavallaan semmoisia ongelmia siinä on ja miten monesti niin kuin sellaiset kivatkin eventit, mitä siinä tapahtuu, niin onnistutaan jollain tavallaan sössimään ja nytkin siellä on tullut, siinä on tällä hetkellä kokeilussa semmoinen Battle Pass-tyylinen juttu, mutta ne on senkin niin kuin saanut toteutettua niin hemmetin kyisesti kuin vaan voi olla, että sulla on tietty määrä, minkä pystyt saamaan sitä niin kuin XPtä siinä päivittäin ja tämmöisiä niin kuin ihme rajoitteita siihen ja niin kuin, no en tiedä, mä en ole sitä nyt loppujen lopuksi ihan hirveän kauan pelannut, mutta mun mielestä tässä on nyt ollut niin kuin, pitkän aikaa nyt semmoinen pieni alamäki havaittavissa, että siellä on tehty huonoja päätöksiä ja kaiken hinta on nyt noussut, tietysti nyt ihan kaiken hinta on noussut, mutta että myös siellä Pokemon Go'ssa niin hinnat on vaan niin kuin koko ajan noussut ja rupeaa olemaan vähän semmoisissa rajoissa, että normaalisti tämmöisenä Community Daynä passi on maksanut euron ja nyt se maksaa 2,5 euroa. Okay. Ja se euron laittaminen silloin tällöin ei ole tuntunut oikein miltään. Niin. 2,5 euroakaan ei iso raha ole, mutta se tuntuu periaatteesta aika pompulta. On, joo. Yhtäkkiä hinta onkin noussut 1,5 euroa. Joo. Kyllä tuo kertoo jostain. Tai voi ajatella, että 2,5-kertaiseksi se kyllä, hinta noussut 250%. Että niin, mutta Pokemon Go silti sitä tulee pelattua tosi paljon ja sillä tykkää ja nyt etenkin kun kelit tästä koko ajan vaan paranee, niin kyllä mä tuun kesällä kävelemään puhelinkourassa taas pitkiä lenkkejä ja se kyllä tekee itselleenkin ihan hyvää, että tulee käveltyä niitä pitkiä lenkkejä. Joo. Että kyllä sitä on jotenkin fyysisesti kokenut olevansa myös parempi oloinen ja parempi kuntoinen, kun on käynyt niitä Pokemon Go-kävelyitä vetämässä, että sinänsä huonosta pelistä niin hyvät puolet. Joo, ihan hyvä nosto ja päästään sut tuosta läpi. Mä en nyt tiedä, että meneekö tämä nyt oikeaan kategoriaan, mä rupesin miettimään, kun tämä ei ole siis mobiilipeli, mutta tämä voisi olla mobiilipeli. Joo. Mutta jos tämä nyt toistuu sulla tuolla myöhemmin jossain muussa, niin sä voit sitten kommentoida, mutta mulla on siis tässä nyt ensimmäisenä tämmöinen Facebook-mutsi-peli, kun Discordin Farm-merke Valle. No niin. Hei, mulle ei tullut toi ollenkaan mieleen tässä jaksoa suunnitellessa, kun mä en ole pitkään aikaa sitä pelannut. Niin, en mäkään ole nyt hetkeen pelannut, mutta siellä se aina kummittelee ja sitten mä tunnistan tämän niin kuin samanlaisen ilmiön, että näitä samantyyppisiä tämmöisiä ihan älyvapaita mä en sano mobiilipeliä, vaikka ne aina on mobiilipelejä, mutta tämmöisiä niin kuin helposti selaimessa hakattavia jotakin toistuva, se gameplay loopi on tosi sellainen grindi ja no yleensä ne on vielä niin kuin, tietysti niin kuin rahastettu sitten ihan kamalalla tavalla, mutta noihin nyt ikinä sille ei ole rahaa laittanut, mutta siihen saa kyllä yllättävän monta tuntia uppoamaan tuommoiseen toistuvaan hakkaamiseen. Se totta kai niin kuin aika monessa pelissä näin, mutta että myöskin mä ihan jo pelatessani tiedostan, että tämän tehtävä ei ole. Mä en tule muistelemaan tätä puolen vuoden päästä, että olipa hyvää tämä tekeminen siinä, vaan silloin joku ihan semmoinen täysin erilainen rauhoittumisriitti tai joku muu aivojen kaiveluhipelöintijuttu. Että se ei ole, sillä ei ole niinku semmoista pelillistä merkitystä, että se jotenkin herättäisi jotain tunteita tai jotakin muuta. Että se on, tiedätkö? Joo, ja siinä on se ikuinen grindi vaan koko ajan käynnissä, että tavallaan jos nyt joku meidän ystävä aloittaa pelaamaan sitä meidän kanssa, niin me ollaan niin kuin ihan hemmetin pitkällä jo siinä pelissä, tai joidenkin silmissä me ei olla vielä juuri missään siinä pelissä, mutta et kuitenkin siinä täytyy vaan niin kuin painaa sitä eteenpäin, ja sulla vaan niin kuin tavallaan se farmi kasvaa ja etenee, eikä ole semmoista tiettyä semmoista toppia siihen, että missä kohtaa oltaisiin niin kuin jossain tietyssä levelissä, missä sitten voisi pelata yhteisesti tai muuta. Mutta kun mä oon miettinyt jostakin sieltä Facebookin alkuajoista, jostakin
Bejeweled, mitä niitä nyt oli tämmöisiä, niin mä niin kuin siitä asti miettinyt, kun näitä aina tulee uusia silloin tällöin, niin, ja jostain syystä niihin sitten välillä hairahtaa, niin mä oon niin kuin yrittänyt miettiä niitä enemmänkin semmoisesta, myöskin semmoisesta itsensä optimoimista tai kouluttamisnäkökulmasta, että niin kuin tavallaan, että mä tunnustelin vähän sitä, että miten mä voin, kun mä pelaan tätä. Tiedätkö silleen, että jos mun tekee joskus mieli pelata sitä niin kuin kesken jonkun paremman tekemisen, niin sitten mä niin kuin rupean silleen, tiedätkö niin kuin, että mikä ajatus, niin kuin, että mietipä vielä kerran, onko tässä mitään järkeä. Niin kuin silleen, mä niin kuin tunnustelen sitä, että tämmöistä koukuttumista vaikka. Niin kuin aika monessa hyvässä pelissä on se, että saat ihan koukussa siihen ja sitten aamulla heräät silleen, ei vitsi, pitäisi pelaa vähän sitä peliä, etkö silleen. Niin sitten tämmöisen pelin kanssa, missä mä tiedän, että tää on niinku, että mun ei pitäisi mennä, niin sitten mä niinku, tiedätkö, voin silleen rajoittaa itseäni ja miettiä, että hei, nyt oikeasti mieti vähän tätä elämää uudestaan. Joo, ja kyllähän se peli se tarjoilee vaan palkintoa palkinnon perään, että kun siinä ei pysty epäonnistumaan millään tavalla periaatteessa. Siinä voi tehdä epäoptimaalisesti asioita, mutta kaikki johtaa koko ajan eteenpäin, niin kyllä siinä on selvästi semmoinen dopamiinihitti, on se ajatus. Sitä siinä se on niin konkreettista siinä, kun se on niin semmoista, se on vähän niin kuin, että paina nappia se dopamiiniin, niin tavallaan, ja se on niin selkeä just, niin tavallaan sitä pystyy vähän monitoroimaan, mitä musta nyt oikein tapahtuu tässä. Mutta joo, se oli mun guilty pleasure number one. Se oli tosi hyvä. Ja siis kyllä se tähän mobiilipelikategoriaan jotenkin menee, kun kyllä siinä on menee. Niin semmoista Candy Crush-asettelua just se, että sä teet niitä pareja ja tuntuu, että se on tosi sillain ajateltu, että sitä pystyisi kosketusnäytöllä näpyttelemään. Kyllä. Puhelin on siellä vähän turhan pieni, mä oon joskus pelannut sitä guilty pleasureissa, niin puhelimellakin, kun miettinyt, että pitäisikö käydä vähän naputtelemaan, mutta olisiko semmoinen, jos ottaisi ihan semmoisen niin kuin tämä ei mene ihan samaan skouppiin, mutta sellainen vanhojen ihmisten guilty pleasure, niin kuin ristikoiden tekeminen. Niin onko tämä, niin kuin, meneekö tämä, voiko sanoa, että näissä on jotain samaa? Tämä on ehkä vähän koneellisempaa ja ristikoissa on semmoinen, mä ymmärrän, niissä on sellainen luovakin taso, mutta kyllä niissä on myös sellainen aika, tiedätkö, toistuva. Niissä on, ja etenkin kun hankittiin semmoinen 1000 ristikon kirja, ja sitten ollaan silloin tällöin hankittu joku ristikkolehti tai muuta, niin niissä on ihan tosi paljon toistoa, koska ilmeisesti aika pieni porukka niitä tekee. Joo. Ja nyt mä oon nähnyt mainoksissa myös semmoista pop-ristikot nimellä kulkevaa niin kuin nuoremmille suunnattua ristikkoa, missä ei aina niin kuin ole se, että sitten siellä on se joku, että vinkkinä on koriseva ja vastauksena Arja, vaan että niin kuin on otettu ehkä jotain vähän niin kuin freesimpää. Että kaikki vastaukset ei ole niin kuin sieltä jostain 60-80-luvuilta. Joo. Niin sun pitää tietää tätä vanhoja poliitikkoja nimeltä. Niin, se justiin, ja tavallaan niissä on hyvin paljon sitten sitä toistoa ja samaa, ja ne samat sanat pyörii. Joo, eikä siis tämä on nyt hyvä, olisi ihan hyvä puhe ja muutenkin, mutta toi ristikot, niin mä en tarkoittanut siis vanhat ihmiset, niin kuin, että tässä ajassa, kun mä tiedän, että nykyäänkin niin kuin aika nuoretkin ihmiset on aika innoissaan niistä, mutta ehkä tarkoitin niin kuin ehkä ennen tämmöisiä, kun mobiilipelit oli, niin se oli ehkä sellainen yksi juttu, mitä puuhata. Joo. Tuollainen pelillinen juttu kuitenkin. Joo, miksei. Ja kun nämä ei kuitenkaan sitten vaadi mitään pelikonetta tai muuta niin kuin pyöriäkseen joku no niin kuin just Farmerke Valle ottaa paljon kuitenkin mallia sieltä Farmvillestä, mikä oli sitten ihan Facebookissa toimiva, niin se ei tarvinnut sitten loppujen lopuksi minkäännäköisiä tehoja koneelta tai muuta, eikä asennustakaan, kun se oli siellä Facebookissa. Kyllä. Joo. Mennään eteenpäin. Toinen tommonen kategoria, mikä ollaan tähän nostettu, niin oli simulaattorit. Joo. Ja mulla on siellä pari esimerkkiä. Sulla ei nyt ollut tulla mieleen semmosia. Ei sattunut tulemaan, mutta voi olla tulee tässä matkan varrella, mutta en ehkä kerro niitä, niin kerro vaan sun. Ja siis nyt mä tästä niin kuin, mä en laske tähän semmosia management-simujuttuja, kuten Civilization, ja no se nyt on ehkä vähän
kuvittelisin, tai City Skylinesia tai tämmöisiä. Mun mielestä niin kuin strategia. Niin, niissä on se strategiapuoli ja semmoinen, no City Skylines nyt varsinaisesti ehkä, miten sitä nyt kuvailisi. No se on aika syvällinen juttu. On. Mutta ehkä vähän tällaisia pinnallisempia simuja, kuten nämä mun 2 esimerkkiä. Ensimmäinen, missä on loppujen lopuksi aika paljon kaikenlaista, niin oli tämä Bus Simulator, jota mä testasin olikohan se joku ilmaisviikonloppu vai mikä se oli, vai ilmaisviikko Steamissä. Niin testailin sitä ja se oli jotenkin ihan niin kuin hirveän mielenkiintoinen. Mä jäin niin kuin sen yhden viikonlopun ajaksi ihan koukkuun siihen. Ne on tosi koukuttavia. Joo, ja vaikka siis se oli oikeasti siis sitä, että sä ajat bussilla pitkin sitä kaupunkia ja nappaat ihmisiä kyytiin ja niin kuin, siis teet bussikuskin työtä. Kyllä. Sitten siellä oli välissä joku semmoinen, että sä pystyt niin kuin vähän manageroimaan sitä, että mitä busseja sulla ajaa, mitenkin linjaa, mutta kyllä se pihvi oli se, että sä istuit itse siihen rattiin ja sitten ajoit pysäkiltä toiselle. Niin, mutta tästä tullaan just siihen, että elämä on grindi ja se on niinku tavallaan, se on niinku myöskin sen elämän suola. Tutut toistuvat jutut, niin se luo niinku hyvää fiilistä ja rauhoittaa. Joo, ja sitten semmoinen niinku, sitten siinä pystyy vähän niinku optimoimaan sitä ja siinä pystyy tulemaan paremmaksi siinä hommassa, niin toki. Sitten se jotenkin tuntui hyvältä. Sitten mulla niinku oli vähän sillä, että se oli mulle vähän ostoskorissa se simulaattori. Sitten mä jotenkin vähän niinku pysäytin itteni, että onko tämä vähän semmoinen, että siihen vaan menee niinku tuntikaupalla ja kun siinä ei loppujen lopuksi sitten paljon mitään tapahdu. Nee. Mutta sitten toinen vastaavanlainen, minkä mä pelasin ihan läpi saakka, siihen tuli yhtäkkiä monta kymmentä tuntia peliä, kun mä pelasin kaikki kentät läpi, niin oli toi Power Washing Simulator. Okei, joo. Eli tämä painepesuri-peli. Siis onko se missä pesulaa pyöritetään? Ei kun siinä mennään niin kuin, sä oot itse tavallaan semmoinen niin kuin kannettava painepesurityyppi, joka menee sitten, no siis on erilaisia lokaatioita, on vaikkapa joku talo tai joku huvipuisto tai jotain muuta, ja sitten on ihan ryönäisiä ne kaikki. Niin, mutta sä teet tavallaan niin töitä, meet niin ostopalvelunnassa. Joo, että se niin kuin, siihen tulee keikka, että tuukko peseen mun. Joo. Aluksi ne alkaa aika pienistä, siinä on jonkun mopo ja sitten se sun oma pakettiauto, mikä pitää pestä, ja sitten ne kasvaa tosi isoiksi, semmoisiksi esimerkiksi joku maailmanpyörä, mikä on sitten tosi hankala, kun siihen täytyy sinne ylös päästä, tai sitten hommata iso varsi siihen pesuriin, millä pääsee sitten sinne suihkuttelemaan vaikeisiinkin paikkoihin, mutta siis se on aina niin kuin sillä, että ne on semmoisia ihan superryönäisiä, että se näyttää siltä, että siinä on joku vessanpönttövesi tulvinut sillä että se on peittänyt koko sen laitteen ja sitten tullut pois ja sitten todetaan, että nyt tämä on niin kuin ihan hirveän näköinen, että nyt tarvii äkkiä pestä, niin se on jotenkin niin kuin, siinä on se semmoinen miellyttävä puoli myös, että sitten se, kun sä saat sitä pestyä sitä paikkaa, niin se mikä oli ihan tosi super hirveän näköinen, niin se on niin kuin sitten ihan kiiltävän puhdas lopussa, niin mutta siis se on niin kuin just semmoista, että sä katsot, että tuossa on likaa, ja sitten sä niinku peset kiva siinä. Ääni. Joo. Kiitti. Se varmaan kuulostaa hyvältä vielä tuossa post-prosessin jälkeen. Jätetään sinne, joo. Mutta kuitenkin siis sä kuuntelet sitä hemmetin suhinaa, mikä siitä pesurista lähtee. Ja mä itse kuuntelin. Niin. Mä kuuntelin itse podcastia siinä samalla yleensä, että en nyt jaksanut sitä pelkkää suhinaa ja muuta, mutta sitten siinä pystyy vähän, niin kuin siinä pystyy ostamaan tehokkaampaa pesuria ja sitten erilaisia suuttimia siihen pesuriin, niin siinä vähän niin kuin eteni se homma. Joo, mä oon miettinyt noita simulaattoreita, että niitä on just tämmöisiä isompia, vähän niin kuin klassisia, niin kuin vaikka joku Microsoftin lentosimulaattori tai sitten jotain näitä bussi, Eurotrakki, farmi-aiheisia on paljon, mutta sitten on näitä pienempiä ja tämmöisiä India-juttuja. Nyt on esimerkiksi pinnalla se rikoshuume, Schedule, ykkönen, mikä se onkaan, niin se on Steamissa nyt, ja sitten on näitä suomalaisiakin on näitä kaikki sakeli Finnish Cabin juttuja, ja ARMY-simulaattoreita ja muita. Ja mun mielestä ehkä niin kuin, kun mä mietin kanssa sitä simulaattoreita, ja mun mielestä nämä ei ole niin kuin
tiedätkö, nämä ei ole niinku semmoisia liian noloja, että nämä on aika mainstream niinku nyt. No voi olla. Ja tosi voi monet olla, on tosi joo. hyviä. Mutta siis niinku, jos noi on sun mielestä niinku guilty pleasure, niin ihan ok. Mutta voisin siis kuvitella itsekin niinku ehkä innostuvan just jostakin autojen pesusta tai jonkun. Niin ja ehkä tässä nyt herää se mitä tuossa aiemmin puhuttiin, se miksi tuntuu, että nämä on guilty pleasure, niin on se, että kun siinä jossain vaiheessa, niin kuin, etenkin kun sitä katsoi sitä Power Washing Simulator, mulla on jossain ylhäällä se paljon, kun mulla on pelitunteja siinä. Joo. Että sillä on tavallaan niin kuin monta kymmentä tuntia pelannut sitä hemmetin painepesuri niin kuin juttua, niin siitä tavallaan niin kuin tulee semmoinen fiilis jälkeenpäin, että oliko toi niin kuin ihan hukkaan heitettyä aikaa. Niin. Mikä nyt tietysti tuolla nyt lopussa tullaankin, niin tullaan siihen vielä, että keskustellaan, että onko näin, mutta kuitenkin, että siinä niinku rupeaa miettimään sitä, että onko tässä nyt niinku käyttänyt tämän ajan jotenkin ihan tyhmiä juttuihin, kun olisi kaikkea tosi mielenkiintoista muutenkin pelattavaa. Niin, eli tavallaan siinä vaiheessa, jos se peli saa sut ajattelemaan tota asiaa, niin sitten sä niinku rupeat miettimään, että onko nyt mä menen väärälle puolelle. Joo, okei. Et kun mä niinku, eilen pelasin vähän Personaata pitkästä aikaa ja siihenkin playthrough on mennyt joku 70 tuntia, mutta mulla ei ole siitä niinku yhtään semmoinen olo, että se olisi niinku ollut jotenkin hukkaan heitettyä tai jotenkin tuhlattua se. Okei. Että se on vaan ollut pitkä peli. No kyllä ehkä sit, jos sulla on sen fiilis, sitten se määritelmä täyttyy. Niin. Ehkä sen kautta. Joo. Vaihdetaan vähän teemaa. Meillä on lastenpelit, tai niin kuin tämä väärä kohderyhmä, me taitaa olla kaikki lastenpelejä. Mutta siis, oliko mulla oikeasti jotain lastenpelejä? No kyllä sä mainitsit, että sulla oli ainakin toi yksi niinku yhteinen, tai tommonen, mitä molemmat. Joo. No, mulla on toi yksi yhteinen. Joo, no kerro sä siitä. No se on Fortnite, no tietysti. Se on Fortnite. Vaikka toi onkin vaan pelkkä F, mä arvasin, että se on se. Niin mutta siis ehkä jos nyt ihan lyhyesti, kaikki ei jaksa nyt ruveta käymään Fortnitea enempää läpi, mutta se, että niin kuin, mun mielestä Fortnite oli ihan silleen, sehän oli tosi mainstream, kaikki isot niin aikuiset ihmiset pelasivat sitä ja näin, mutta sitten tuli se pieni slumppi pari vuotta sen jälkeen, ja sitten siitä tuli niinku se The Lasten peli. Ja nyt mulla on vähän ollut semmoinen guilty pleasure fiilis, kun me ollaan käyty pelaamassa tänä vuonna. Ja niin vaikka mä tiedän, että siellä on niitä 3, ja mulla tulee Instagramissa semmoisia reelsejä, missä jotkut 30-vuotiaat vääntää sitä ja on silleen, että voitin 9-vuotiaan. Mutta että sitten jotenkin silti se mulla on se semmoinen, sitten kun mä menen pitään kerhoa 10-9-vuotiaille, ja ne on siellä silleen, Fortnite, niin sitten mä oon silleen, mitä hän tekisi tänä illalla? niin, hei, mulla on ihan sama kokemus nyt perjantailta, kun mulle 10-vuotias lapsi kertoo, että arva mitä, toi tulee meille yöksi tänään. Joo, vähänkö kivaa, mitä meidätte puhuta? No ajateltiin, että käydään nostamaan karkkiin ja sitten pelataan Fortnitea. No niin. Ei huonompi. Voisi tää itsekin. Mutta toisaalta mä niinku ajattelen, että se on Fortnitein hyvyyttä, että se pystyy miellyttämään monia kohderyhmiä. Joo, on, ehdottomasti. Ehdottomasti, ja ei se olisi niin iso peli ylipäätään, jos se ei kykenisi tuohon, että kyllähän se on tavallaan sitten noussut uudelleen suosioon sillä, että se on niin sekopäinen, ja ilmeisesti parin päivän päästä olisi Sabrina Carpenter skinikin tulossa ja muuta mukavaa, niin just. Että tavallaan, että kun ne pistää kaikkea tuommoista ihan kun ne pistää tuommoista kaikkea niinku, sillä on tosi niinku hölmöä ja typerää sekaisin ja sekoittaa purkkia, niin se kyllä tehoaa moneen kohden. Ne on varmaan hyvin tietoisia siitä, että se on niinku ollut jo tosi pitkään niinku lasten suosiossa, mutta on varmasti. Ja he on niinku tehnyt myös jotain design-valintoja sen suhteen, ne huomaan, että
niin kuin siis, että tämmöiset laseria syöksevät King Kongin hommat siellä, niin ne miellyttää sitä yleisöä niin kuin erityisesti, mutta sitten siellä on kyllä hyvin selkeästi myös tämmöisiä, että otetaan yhteistyötä semmoisten firmojen kanssa, mitkä ei todellakaan ole lasten juttuja, ja sitten että heillä on kyllä tosi laaja myöskin se kohderyhmä, tai niin kuin monia kohderyhmiä. Että. Nyt oli Mortal Kombat skini siinä uusimmassa, mikä niinku tuntui tosi niinku jotenkin erikoiselta. Niin ei lapset tiedä varmaan mikä se. Ei, ja se on just sellainen, niinku sellainen nostalgia-peli mun mielestä ylipäätään. Kyllä. Vaikka nyt uusi Mortal Kombat on ihan uusi peli, mutta silti mun jotenkin fiilis on, että se on sellainen, ne jotka on pelannut alkuperäisiä Mortal Kombatteja, niin intoilee siitä. Yeah. Kyllä, joo. Ja sitten mä tykkään niinku, ihan nopeasti vaan tykkään siitä, että sitä peliä ei ole niinku muutettu silleen, että se olisi niinku ihan dump it down, tiedätkö? Että se on, siinä on kuitenkin aika korkea se skill cappi. Juu, ja sitten tavallaan niinku siinä ei niinku tunnu siltä, että nyt pelaa tämmöistä lastenpeliä, vaan se tuntuu ihan hyvältä. Ja siis se, mistä mä oon niinku aina kehunut Fortnitea ja tykännyt, niin mun mielestä se on niinku, se itse pelaaminen on vaan tosi hauskaa. Se on niinku varmaan hauskimpia tämmöisiä räiskintäpelejä, mitä mä oon ikinä pelannut. Kyllä. Joo, se on ihan totta. Oliko sulla joku toinenkin? No mulla oli toinenkin mutta se tietysti se vähän ehkä nyt sivuaa Pokemon Gota, niin ylipäätään siis Pokemon nämä mainlinein pelit, jotka on nyt niinku, sanotaan nyt sieltä Game Boy Advancen jälkeen, niin tuntuu, että se suunta on ollut koko ajan enemmän ja enemmän vaan se, että tehdään niistä ensinnäkin niin kuin, kun sanoit tuosta, että Fortnite ei tunnu siltä, että se on dumb it down tehty helpoksi, niin Pokemon-pelit tuntuu. Ne tuntuu ihan tosissaan siltä, etenkin nämä niin kuin pääsarjan pelit, että niissä ei niin kuin enää ole haastetta nimeksikään. Pokemon Scarlet ja Violet niin oli jotenkin tosi helppo ja sen takia myös sitten vähän tylsä. Ja sitten tietysti voi nyt argumentoida, että ei ne vanhatkaan mitenkään vaikeita ole ollut, mutta niissä on ollut sitten ehkä enemmän mahdollisuuksia jotenkin itse vaikeuttaa sitä ja tehdä siitä jotenkin mielenkiintoisempaa siitä pelistä, mitä mä en ole nyt noista uusista jotenkin löytänyt, mutta silti mä oon sitä Violettiakin pelannut ihan sillain tosi runsaasti ja tosi pitkälle, koska se on kuitenkin sitten kiva napata Pokemoneja ja kehittää niitä ja muuta tämmöistä. Niin. Joo, ja monessa pelissä just tämmöisten parannuspäivitykset, tämmöiset quality of life-päivitykset tai sitten tämmöiset lisätään tutoriaalia eri juttuihin. Ja tavallaan se, että mitä enemmän se peli pitää kädestä, niin vaikka se olisi ikään kuin yhtä vaikea, niin sitä tylsempää se saattaa myös sitten olla. Että. Joo, alkuperäiset tuntuu, että ne ei niinku sillä tavalla ei niinku pitäneet kädestä, vaikka siinä nyt niinku aina oli tosi tarkkaan rajattu, että mihin niinku pääsee, että siinä ei sillä lailla voinut eksyä liian vaikealle alueelle tai muuta, kun se oli aina sitten joku blokki edessä, että tänne ei voi nyt vielä mennä, mutta kuitenkin, että se tuntui vähän enemmän siltä, että siinä joutui itse miettimään, kun tuossa melkein uusissa tuntuu, että joku tyyppi tulee kertoa sulle, että sinun pitää mennä tuohon suuntaan nyt seuraavaksi. Niin, ja nuoli osoittaa. Niin, ja sitten kamera ensin näyttää sinne, että tuo kaupunki tuossa, tuonne kävelet, ja sitten se sun hahmo kääntyy sinne päin, ja nyt tuonne menet, niin on sillä, että no niin, okei. Tajusin, joo. Mä en kestä ollenkaan. Mutta sä suostut kuitenkin pelaamaan noita, niin kyllähän toi nyt sit Guilty Pleasureista menee. Niin, ja jotenkin niinku, en mä tiedä, joku siinä on kuitenkin ihan hauska, ja sitten, no nyt on ihan kiinnostavaa, kun tulee taas se Legends Z-A, joka nyt on sitä Legends-sarjaa, mikä nyt Legends Arceus tuli jokunen vuosi sitten, nyt muista tarkkaan julkaisuvuotta, mutta kuitenkin tuli Switchille, ja se on niinku sitten taas eri, tai niinku tavallaan semmoisen sivuosaston tekemä peli, missä ne sitten vähän mietti sitä, että niinku mikä olisi, tai niinku uskalsivat tehdä aika isoja muutoksia siihen, niin saa nähdä, minkälainen toi tuleva sitten on. Et mä vielä vähän oottelen ehkä sellaista Pokemon-peliä, mikä olisi sitten suunnattu niin kuin
ehkä aikuisille pelaajille niin. Tai ehkä niin kuin ylipäätään sillä ajatuksella, että se olisi jotenkin haastava ja vähän hankalampi peli. Niinpä. Mutta semmoista ei luultavasti siis nyt varmaan ole tulossa, koska niiden suunta on nyt selvästi se, että koetaan saada lapset innostumaan siitä. Mutta ja sitten varmaan niin kuin ylipäätään se, että sekin mikä auttaisi, niin olisi se, että siinä pelissä olisi vaikka vaikeustason säätö. Että sä pystyisi laittaa sen hardille, jos sä haluat oikeasti, niin kuin, että siinä on jotain haastetta. Niinpä. Mutta se on se kaikille sama harjoitus siinä, joka on nyt tuunattu tosi helpoksi tällä hetkellä. Joo. Ihan hyvä. Kyllä mä päästän tonkin läpi. Nimenomaan, koska sä oot vähän silleen nolona siitä, että sä oot pelannut niitä Pokemonia. On niitä hyviä peleistä, niitä huonompia peleistä, niistä huonoista vähän nolompana. Niin ja sitten tavallaan se, että niin kun, kyllä niissäkin niin kun miettii, että vitsi kun tää olisi niin kun, että tässä on tää tuttu juttu, tää on tää nostalginen, tää on tää kiva juttu, mitä on lapsenakin pelannut, mutta tää on vähän jotenkin tällaisessa valmiiksi pureskellussa pilttipurkki muodossa, että vähän hankala. Niin. Mutta mennään tuohon seuraavaan. Sulla oli mielessä tämmöinen pakkomielteisyys kautta koukussa pelit. Joo, varmaan pakkomielteisyys liittyy jollain tavalla näihin kaikkiin, siis siinä mielessä, että yleensä näissä on näitä toistuvia juttuja, niin kuin aika moneskin pelissä, mutta mulla oli tähän nyt ehkä vähän sinne erityinen, niin kuin vähän sinne narkkarikulma vielä, että kyllä mun on pakko niin kuin tunnustaa, että tuommoisten, varmaan eri ihmisillä on eri ne isot pelit, mutta kyllä nyt, jos World of Warcraftia on nyt niin kuin tullut se 20 vuotta tässä nyt niin kuin taisteltua sen kanssa, niin toki nykyään se on keskittynyt vähän semmoisen nostalgiakulmaan, että mä oon niin kuin fiilistellyt ja pelannut ja palaan pelaamaan innolla aina silloin tällöin, nimenomaan sitä klassikkia tai sitä vanillaa, niin ehkä mä en ole oikeasti kauhean nolona siitä, koska, tai mä tykkään siitä niin paljon, että mä en ole nolona siitä, mutta eikä varmaan näistä mistään tarvitsisi ollakaan, mutta se, että mutta mä ymmärrän sen, että se ei ole ihan oikeastaan niin kuin silleen mainstreamissa myöskään niin kuin semmoinen juttu. Ei se sentään mikään Lord of the Rings Online ole. No ei sentään. Ei sentään. On niinku pahempiakin huomattavasti. Mutta kyllä mä silti mietin, että kun mä tapaan uuden ihmisen, niin onko mun ensimmäisen pakko plöräyttää, että mä oon muuten pelannut jonkin verran Vovia, että tykkään edelleen palata siihen klassikkiin silloin tällöin. Niin. Että se on ehkä semmoisen niin kuin parin viikon jälkeen kerrottava juttu sitten. Niin. Se on silloin myös sellainen tietynlainen, kun se on se kuvasto ollut sitten sitä, että se on ollut tosi paha koukkupeli ja South Parkin Vovi-erityisjakso tulee varmaan monelle mieleen, missä ne on aivan koukussa siihen ja niin kuin se kuvasto on aina ollut sitä, että Vovi on sillain tosi paha semmoinen 20 tuntia päivässä koukkupeli. Niin kuin se tavallaan onkin, mutta... Niinhän se on ja sitten tavallaan se, että siihen saattaa se oikein elämä ja Vovin raja hämärtyä jossain kohtaa. Ja niin, no siihen liittyy näitä sosiaalisia elementtejä ehkä, mitkä tekee siitä. En mä ajattele, että se peli itsessään nyt niin kuormittava olisi, mutta se sosiaalinen tavallaan ennen Facebookia oleva sosiaalinen internet, niin sen rajat on varmaan ollut just nämä. Joo, mutta just sillä, että tavallaan se kuuluu siihen peliin se sosiaalinen elementti tosi vahvasti ja sitten se saattaa, siinä on niinku, kun tietysti peleistä nyt ylipäätään mediassa ja ylipäätään keskustelussa, niin nostetaan tosi usein niitä negatiivisia puolia esiin, niin tavallaan musta tuntuu, että Vovissa on tullut aika paljon niitä negatiivisia puolia esiin niin kuin sitä kautta, että on ihmisiä, jotka on, ja sitten unohdetaan tavallaan ne semmoiset positiivisetkin sosiaaliset interaktiot, mitä niin kuin moni on kokenut, että on löytänyt ihan elinikäisiä ystäviä tai vaikka parisuhteenkin sen kautta. Niin, kyllä. Joo, ja niitä muistelee monesti just ne sitten, ketkä on jollain tavalla mukana siinä maailmassa. Sepä justiin. Joo, mutta siitä näkökulmasta, ehkä tuommoisesta niin kuin median näkökulmasta, niin vähän niin kuin
kurja peli pelata. Niin ehkäpä siitä voisin nostaa tuon. Niin, ja sitten ehkä sen klassikinkin kanssa, että mä muistan, että me ollaan paljon niin kuin puhuttu siitä, että olisipa niin kuin joku Classic Plus tai jotain että tavallaan olisi pikkusen niin kuin jotain uutta, kun sitten se kuitenkin se aina kompastuu niihin samoihin juttuihin, että Paladinilla tankkaaminen on aika surkeata, kun siinä nyt ei ole ratkaisevia skillejä ja tulee se, että porukka on kirjoittanut jo nettiin, että mikä klassi kannattaa olla tai muuten ei kannata raidelle tulla ja muuta tämmöisiä niin kuin ikäviä rajoitteita. Joo, vähän uutta maalia kaipaisi ehkä se. Niin, se ei enää ole sitä, niin kuin sitä tavallaan semmoista löytöretkeilijämeininkiä oikein missään, kun kaikki paikat on koluttu ja kaikki klassit on nähty ja muuta, niin puuttuu vähän se. Kyllä. Onko sulla eri nostoja tähän sarjaan? On. Anna tulla. Yksi semmoinen koukkupeli niin on ollut mulla niin kuin vuodesta 2014 suurin piirtein, niin on ollut FIFA, PES, EAFC. Joo, sulla on muuten tosi pahasti toi sairaus. Mulla on ollut FIFA 12 Pleikka 3:lle ja sitten FIFA 14 Pleikka 4:lle ja siitä oikeastaan siitä FIFA 14 etenkin tuntui, että se niin kuin lähti. Että siitä eteenpäin mulla on ollut tyyli joka vuosi niin kuin uusi. Joo. Mä oon sen verran nihkeä, että mä en ole varmaan ikinä ostanut oikein uutta. Niin. Mä oon sitten vähän venannut, että tulee jonkinnäköiseen alennukseen, mutta kuitenkin, että mä oon sitten niinku päivittänyt koko aika pikkuhiljaa. Ja, ensiksi oli se FIFA, sitten se oli aika pitkään PES, koska PES oli aika paljon parempi siinä kohtaa. Ja sitten jossain siinä 2020 nurkilla se kääntyi takaisin FIFAan, koska PES teki, tuntui, että koko Konami teki, mutta etenkin PES teki niin kummallisia ratkaisuja, ettei kukaan oikein tiedä, mitä ne puuhaa. Joo. Nykyään itse asiassa eFootball-nimellä on se hirvitys, ei kannata tutustua. Niin siinä on jotenkin sellainen, mä en ole mennyt siihen uhkapeliä lapsille puolelle, eli siihen futtiin ollenkaan mukaan, missä ostetaan oikealla rahalla tai äidin luottokortilla niitä pakkoja ja sitten nostetaan sieltä innoissaan, huudetaan, että apua, nyt tulee Argentiinan lippu, onko se Messi-kortti, ei, Rodrigo de Paul, no niin, ei tullut Messiä taaskaan. Niin, sä pelat sitä RPG-puolta. Mä pelaan sitä RPG-puolta, eli sitä managerimoodia ja kun se on niin sellaista niin kuin loppujen lopuksi, se on niin kuin tosi semmoinen grindipeli, että siinä on aina se sama asetelma, sulla on tietty määrä kenttäpelaajia ja siellä on joukkue vastassa ja sitten koetaan tehdä maaleja ja se kun tekee enemmän maaleja, niin voittaa pelin näin niin kuin lähtökohtaisesti jalkapallossa. Niin. Kyllä. Sitten 2 kertaa kaudessa tulee siirtoikkunat, jos sä sitten päivittelet pelaajia, myyt jonkun pelaajan, katsot, että okei, toi pelaaja nyt rupeaa pikkuhiljaa vähän ikää tulemaan, niin pitäisikö pistää lihoiksi vai jatkaisiko vielä sopimusta ja mitä tekisi ja mistä saisi hyvät uudet junnut sinne joukkueeseen ja tämmöistä muuta. Se on tosi toistuvaa, mutta siinä on myös semmoista kivaa niin kuin RPG-puolta. No, mutta toihan on aika mainstreamia. Miten sä selität tämän Guilty Pleasure-kulman tästä? No, taas samaan miinaan astui. No ehkä just se, että siis silläkin on, mun mielestä Fifallakin on vähän sellainen lastenpelimainen myös. Joo. Että tavallaan etenkin sillä futilla niin on sellainen, niin kuin, että sitä tavallaan niin kuin pitää, lapset just intoilee siitä, että saa availle niitä pakkoja ja se on niin kuin, mitä on meillä ehkä ollut joku Pokemon-kortit joskus, niin se on niin kuin tavallaan nykyaikaista Pokemon-korttien ostelua, mutta niitä ei saa edes fyysisesti säilyttää missään, vaan ne joka vuosi aina nollataan ja sitten joutuu taas laittamaan paljon rahaa siihen. Niin ehkä tavallaan se on, mikä siinä niin kuin on se guilty pleasure ja sitten se on niin mainstreamia, että sitten taas monen niin kuin tämmöisen yhtään enemmän videopelejä pelaavan ihmisen niin näkökulmasta ne kuuluu semmoiseen tai moni niin kuin yleinen kommenttihan on se, että niin kuin FIFA-pelaajaa huijataan joka vuosi myymällä sama peli uudelleen ja uudelleen, missä on pohjalla totuutta, mutta ei ihan kyllä oikeasti, ei se ihan niin yksinkertaista ole, mutta just se ehkä, että sillä on vähän semmoinen maine, että se on vaan semmoinen cash grab, mikä
futisfanit vaan ostaa joka vuosi. Joo, mä ehkä vähän tuossa provosoin, että mä oon samaa mieltä oikeasti, että tämmöisenä gameri-ukkona, että FIFA ja NRin pelaajat on semmosia niinku, ei oikeita gamereita, jotka istuu siellä sohvalla se ohjaajan kädessä ja pelailee sillä niiden uudella pleikkarilla sitä ja huutaa lippis väärinpäin, kun ne saa uuden kortin sieltä pakasta, mutta joo. Ja siis niitä näkee tällaisena tori.fi-selailijana, niin niitä näkee ihan sairaan paljon nytkin jotain, että joku myy Pleikka 4 ja sitten siinä on pakettipelejä mukana, jopa 20 peliä ja siis siinä on 10 FIFAa, sillä on järkässä 13, 14, 15, ja sitten siinä on NR:itä samanlainen määrä ja sitten ehkä joku NBA-peli. Ja niin kuin tavallaan, että se on niin kuin tietynlainen pelaajatyyppi, ketkä niin kuin, kelle se pelaaminen saattaa olla vaan sitä, että sulla on se joku FIFA tai NR, mitä sä pelaat sitten siinä, mikä on ihan... Se on ihan fine, mutta ehkä se ei niinku ole semmoinen niinku pelaajatyyppi, kenen kanssa me sitten niin paljon pelataan. Siis kaikki on, antaa kaikki kukkia ja niin kuin elämä on ihanaa, mutta kyllä mä sille, jos nyt tämmöisenä hyljettynä gameri-ukkona, tämmöisenä nolona tyyppinä noin yleisestikin, niin kyllä mä, jos mä jotakin saan tehdä, niin kyllä mä saan niin kuin heittata noita NR-pelaajia. Niin, että ehkä tavallaan sillä kulmalla se on niinku semmoinen, että se on niinku vaikeasti tosissaan otettava peli. Mutta ehkä niinku tavallaan semmoiselle, että jos on yhtään jalkapallosta kiinnostunut, niin kyllä se career mode on ihan hauskaa, että jos ei jaksa sitä, kun sitten olisi vaihtoehto myös pelata niinku football manageria. Mutta kun mä haluan pelata sitä peliä, niin. Että se managerointi on semmoinen light-versio siinä EAFC:ssä. Ja no sitten toinen, mikä tuli tuossa mieleen, pakkomielteisyys kautta koukkupeli, niin on ollut niitä vaiheita, missä on ollut todella koukussa toiseen kuuluisaan MMORPG:seen, nimittäin Old School RuneScape. No, joo, toi on ihan hyvä. Ja sehän on juuri sellainen niin kuin... Hyi, että se on ruma. Se ei ole kauhean hyvän näköinen peli ja mekaniikat on vähän mitä on, mutta on se vaan ihan pirun hyvä peli. Kyllä. Ja tavallaan niin kuin vähän tulee sillä, että kuola valuu poskella, kun sitä miettii ja pari kertaa tässä on yritetty niin kuin houkutella takaisinkin sitä pelaamaan ja vähän Iron Man pelin muotoa ehkä kokeilemaan ja muuta tämmöistä, mutta mä ihan tietoisesti olen vähän ehkä pidättäytynyt siitä. Okei. Että kun mä tiedän, että sitten tavallaan, pelottaa. Niin, ja sitten mä tiedän, että jos siihen niin kuin jotenkin lähtee, niin se on aika kova aikasyöppö. Menee työ ja perhe, menee kaikki. Joo, kyllä. Et siinä ei sitä samanlaista ole se, mikä niin kuin tuntuu Vovissa, että kun raidit oli yömyöhään, niin se vaikutti sitten ehkä omaan elämäänkin jonkun verran, että joutui valvomaan arki-iltana aika pitkään, mutta silti siinä on jotenkin sellainen, että siinä menee sitten oikeasti tosi paljon aikaa ja tuntuu, että nyt on löytänyt semmoisen touchin, että on kokeillut paljon erilaisia pelejä ja muuta, niin siinä jää kyllä helposti kaikki muut pelit paussille. Joo, ja sittenhän sehän on kuitenkin tämmöisenä, niin kuin Voviin verrattuna, niin kuitenkin, ei mä tee Voviin verrattuna, mutta kuitenkin tämmöisiä uudempia RPG-peleihin verrattuna, niin aika grindi kuitenkin. On, tosi grindi. Mutta OSRS on mun mielestä muuten onnistunut peli, että siis se nyt vaan toimii semmoisella vähän hassulla pohjalla, että siis iso osa rahasta, mitä sekin pieni firma Englannissa, tämä Jagex, niin ne tekee iso osa rahasta sillä, että RuneScape 3, eli siinä niin kuin modernimmassa versiossa, niin siinä on ihan hullut mikromaksujutut, ja siellä on paljon tämmöisiä NS-valaita, ketkä pistää ihan hirveästi rahaa sinne peliin, ja tämä OSRS vähän niin kuin toimii sen varjolla. Siinä ei niinkään mikromaksuja ole, ja tavallaan niin kuin se membershipistä maksetaan kuukausihintaa. Onko sulla muuten mitään dataa niistä pelaajamääristä, tiedätkö yhtään? En muuten tiedä, mutta äkkiä sen kaivaisi. Niin ei ole, eikä tarvikaan, mutta mä vaan ajattelin, että kun noissa Vovin piireissä välillä on ollut se, että mietitty, että kuinka suosittu se uusin versio oikein on versus siihen, mitä vanhempia pelaa sitten. Niin, mutta joo. Okay. Mutta sen mä niinku olen lukenut, että iso osa rahasta tulee sieltä uudemmasta. Joo, toki ja varmaan. sen aggressiivisesta mikromaksu jutuista, niin
sitten se on, niin, sen tulevaisuus on tietysti aina vähän sit semmoista, että jos sitä ei olisi sitä tavallaan niin kuin isoveliä, joka siellä hoitaa sen rahapuolen, niin ei sitä välttämättä ole sitä old schoolia. Joo. Mutta että se on mun mielestä suunta, mihin mä niin kuin toivoisin ja haluaisin, että Vovikin jollain tavalla uskaltaisi lähteä, että niillä olisi sitten semmoinen klassikkityylinen sivupeli siellä. Niinpä. Hyvä. Mikäs meillä oli seuraavana? No on siellä vielä pari teemaa. Otahan toi 5. merkattu. Boomeripeli, joo. Niin, Ysärin lapsena. Onko mä Ysärin lapsi? Onhan mä. No, oot sä ollut Ysärillä lapsi? Niin, se on se määritelmä. Niin mä otin nämä ei ole niin lastenpelejä varsinaisesti, tai kai nämä on, en mä tiedä. Mutta siis näissä on tämä nostalgia lapsi ja sitten se semmoinen kämäsyys. Niin kuin näin mitään isoja pelejä. Ja tästä voisi tehdä kyllä oman jakson, missä voisi niin kuin fiilistellä läpi kaikki. Voisi ottaa joku vieras ja fiilistellä kaikkia suomalaisia ja muitakin Ysärin pikkupelejä Jonne Webistä, mutta mut voidaan 2 nostoa. Toinen on suomalainen Arena 5. Arena-sarjan paras peli. Ja joka on siis tämmöinen gladiaattori-manageri, jossa sulla on tämmöinen maksimissaan 6 gladiaattorin ryhmä, joka taistelee sitten toista joukkuetta vastaan, ja siinä on tämmöinen samanlainen manageri-elementti niin kuin näissä, vaikka tässä football-managerissa ja näissä muissakin, että sulla on siinä joku sarja, mitä sä pelaat, ja sitten sen mennään eteenpäin, ja mitä ylemmäs pääset, niitä vaikeampia vastustajia tulee ja näin, niin niille ostetaan sitten erilaisia kamppeita siinä, varustetaan niitä moukareilla ja harniskoilla ja tämmöinen graafisesti tosi yksinkertainen, niin käyttöliittymä on yksinkertainen, tosin suomenkielinen, mukavaa ja kaikkia siinä niin kuin erityistä nautintoa mulle on aina tuonut se hieno suomen kielen käyttö siinä. Siinä on paljon kaikkia fantasiarotuja, mitkä mätkii toisia, ja siellä on käytetty mukavasti suomen kieltä sillä tavalla luovasti. Ehkä niin kuin vielä semmoinen, mikä erityisesti, tässä nyt ei mun tyydytyksestä ollut tässä jaksossa puhe, mutta se, mikä siinä tuo lisäksi tyydytystä, niin on se, että se gameplay jotenkin, ihan siinä, jos ajatellaan, että mennään sinne yksittäiseen taisteluun, missä niinku, mätkitään toisia, niin se on jotenkin ihan hirveän tyydyttävää, kun sulla on joku peikko ja silloin joku sotamoukari, ja sitten siihen tulee, niinku, siis siinä ei mitään siinä on niinku kuva, joka siirtyy toiseen kuvaan, että siinä ei mitään niinku animaatioita, vaan örkki menee toisen örkin viereen, sitten tulee alas teksti, että jotakin, että joku peikkojumala siunaa teon, ja sitten sä painat OK, ja sitten sotamoukari heilahtaa ja se tonttu lentää seinään ja siinä ilmeisesti jopa sellainen jäätävä iso verinen läiskä ja sä katsot, jumala, 36 damakea pamahti, se tonttu lähti siitä niin, ja se on 8 viikkoa lasaretissa ja sä oot ihan silleen, jes, nyt niin kuin onnistu. Niin jotenkin toi niin kuin tommonen, se on vaan ihanaa. Joo, ja tossa ehkä se tavallaan herää se kysymys, että miksi niin kuin pelaajataan on vanhaa peliä, että kun varmaan niin kuin vastaavia olisi tuoreempiakin. Niin, siitä on se semmoinen online, tai parikin erilaista semmoista peliä, mutta ei ne on kadottanut jotain semmoista yksinkertaista ja kaunista, mikä siinä on ollut. Joo, ymmärrän ton hyvin kyllä. Ja ehkä se semmoinen yksinkertaisuus ja vähän semmoinen kämäsyys, niin luo siihen myöskin semmoisen jotenkin, mä en ihan oikeasti tiedä, että kuinka paljon mä haluan semmoista ihan hirveän high-end niin kuin gladiaattorin manageripeliä pelata kauhean syvälle menevää, vai nimenomaan ehkä se semmoinen vuoron perään tai ehkä niin kuin samalta näytöltä siinä kaverin kanssa vuorotelle hutkitaan niillä omilla joukkueilla siinä, ja se on jotenkin niin kuin ehkä varmaan tässä on nostalgia-arvot ihan siis aivan niin kuin maksimissa, mutta kyllä mä niin kuin voisin kuvitella jollekin
pikkumiehelle tai sille kelle vaan, niin näyttävä niin vähän Arena Vitosta, että katsoppa mikä hauska peli tää on. Niin kyllä se voisi olla sellainen, mihin voisi innostua vielä nykyäänkin. Joo. Ehkä no just tuo grafiikkapuoli ja toi, mikä niinku luo sitä charmia ja sitä, niinku, että joku voi katsoa, että toi niinku näyttää ihan hirveältä, että miksi se pelasi mikä on tehty tuolla Unreal Engine 5. Niin. Mutta jotenkin niinku uusissa peleissä niin monesti, jos ne on just Unreal Enginellä tehty, niin siitä puuttuu semmoinen tietynlainen charmi. Kyllä. Joo, siinä on jotain semmoista, mitä se pelintekijä on niin kuin itsestään siihen antanut, niin se on kaunista. Se on hyvä nosto. Sitten mulla on nopea toinen nosto, vähän eri genrestä. Nyt mennään urheilun puolelle. Ja suomalainen tääkin, mä en muistanut, oliko toi Seppo Suorsa vai kenen toi, no nyt voit sanoa nimeä väärin, mutta joku suomalainen tekijä tuossa Arena-sarjassakin on, en nyt muista, kun en katsonut sitä. Mutta sitten toinen on Ski Jump International ja 3 tai 2, molemmat tosi hyviä pelejä. Ja se on tehnyt Ville Könönen, sen mä muistan. Niin aivan bangerisarja. Ja lapsina pelattu paljon, mutta sitten mä oon välillä niinku palannut siihen, että mä oon ladannut sen Ski Jumpi. No en mä nyt ole niin hirveän montaa tuntia sitä pelannut kerralla, mutta sitten mä käyn aina vetämään sen yhden rallin sieltä läpi. Se on kaunis. Siinä on tosi tyydyttävä, että ne kontrollit on hyvin yksinkertaiset, sä oikea-aikainen ponnistus ja sitten sä niin tietysti suhteessa tuuleen, niin säädät sen äijän niin kuin loistavaan lentoasentoon ja sitten vielä telemark, kun tullaan alas, niin tai mikä nyt sitten, kuinka pitkälle lennetäänkään. Niin. Mutta se on just niinku kans hyvä esimerkki siitä, että gameplay ei ole kauhean vaikeeta, mutta silti se on ihan älyttömän tyydyttävää, kun se menee oikein. Joo. Ja mulla on kokeiltu pelata sitä nyt tässä vanhemmalla iällä silleen niin jollain porukalla, ja se on vaan osalle ihmisistä niin kuin ihan hirveän vaikea ymmärtää, että miten tämä, niin kuin, että nyt ponnistaa ja ei, se meni taas väärin. Muistan hypänneeni tosi huonosti siinä pelissä joskus. Joo. Ja se ehkä onkin siinä, että siinä on niin pieni se onnistumisen ja epäonnistumisen rako. Niin Joo. Se on vähän sellainen, että se olisi hirveän vaikea pakata ja myydä jollain hinnalla nykypäivänä se peli. Joo. Että siinä on ehkä hyvä, että ne on niin kuin ilmaiseksi ladattuissa. Ja sitten siinä on jotain semmoista hulluutta, mistä mä nautin, että varsinkin siinä 2, että se sun ukko voi lentää niin kuin ruudun rajan ylitte. Että sitä ei jotenkin silleen mietitty ollenkaan loppuun asti, vaan oikeissa sääolosuhteissa ja jossakin niin kuin oikeassa lentomäessä, niin voi käydä jotain ihan kamalaa. Niin se on jotenkin ihan hirveän tyydyttävää, kun se peli saattaa ikään kuin mennä vähän rikki jossain kohti. Niin, joo, todellisuudessakin, jos joku hyppärymään niin kuin yli, tai se jatkuisi se. Niin, vähän sinne katsoman puolelle tyyppisesti. Se on ihan hirvittävä tilanne, mutta se olisi niin kuin ihan eeppistä, että joku hyppäisi niin hyvää hypyyn, että se rikkoi fysiikan lakeja. Joo, ja just se pelaat jonkun niin kuin mäkiviikon tai sitten jonkun tämmöisen 12 kisan sarjan, ja että sä pärjäät niin, oot niin hyvä, että se on niin konsistentti meno, että sä voitat semmoisen, niin se on niin kuin kova juttu. Miten siinä käy, jos sä hyppäät liian pitkään? Tuleeko siinä joku, että nyt oli niin kuin ylilyöty vai onko se vaan niin kuin, että metrimäärät vaan nousee? Metrimäärät vaan nousee, mutta siis mä muistan, että joskus niissä 2, kun ne on vähän raaempia vielä, siis silleen niin kuin, se 3 on aika tasapainoinen ja silleen toimiva, niin jossain niissä 2 versioissa niin tosiaan saattoi käydä niin, että en nyt muista, mikä siinä tuli se lopputulema, että kaatuiko se peli tai jotain muuta, mutta muistan vaan, että niin kuin se ilakoinnin määrä siitä, kun ruutu ei enää riitä. Joo. Mutta nämä nyt oli vähän tämmöisiä, jos nyt tätä kuunteli joku, joka ei ole 90-luvulla elossa, niin pahoitteluni. Joo. No ehkä tavallaan tähän voisi niputtaa vähän noita nostalgisia pelejä meille ylipäätään, semmoisia, mitkä niinku on vaikea mitenkään perustella, ja mä haluaisin nostaa oman semmoisen lapsuuden kautta nuoruuden suosikkipelin. Mulla oli
PlayStation 2 ensiksi Dynasty Warriors 2, Joo. ja sitten myöhemmin Play 2 myös Dynasty Warriors 5, Joo. ja sitten myöhemmin pelannut myös 4 ja 6 ja 7. Ja niitä on nyt tullut muistaakseni viimeisin on tyyli 9. Joo. Ja kyseinen pelisarja on kanssa ollut semmoinen, että ne on ollut aika kovassa niin kuin, suosio on ollut aika kovassa laskussa, mutta etenkin se 5 niin oli semmoinen niin kuin niiden piikki. Joo. Näillä on sitten tietysti sisarpeli Samurai Warriors ja sitten myös molemmat sarjat ja tämmöiset demonit yhdistävä Warriors Orochi-sarja, joka on siis kaikki niin sanottua musou-genreä, mistä on sitten tehty myös sitten muilla IP-llä sitten juttuja, mutta nämä on ollut tavallaan semmoinen musou-genren isä ja onko ylipäätään genre sulle yhtään tuttu tai tiedätkö mistä puhutaan, jos puhutaan Dynasty Warriorsista? En ole pelannut. Siis kyseessä on tämmöinen pelityyli, missä sä valitset jonkun hahmon. Tässä tapauksessa ne on, oliko se nyt 300-luvun Kiinan aikaisia tämmöisen Romance of the Three Kingdoms kirjoihinkin vähän perustuva ilmeisesti vähän tarinallinen versio Kiinan historiasta, missä sitten vähän 2 tai 3 osaan jakautunut Kiina taisteli siitä, että kuka on lopulta koko Kiinan hallitsija. Perustuu siis isosti historiaan, mutta myös välillä ilmeisesti aika löyhästi siihen historiaan, mutta ihan tämmöisiä muussakin mediassa nähtyjä sitten tämmöisiä Kiinan historiahahmoja, niin on niissä paljon, niin siinä on vähän sitä tarinaa mukana, mutta perus gameplay on siis sitä, että sä valitset itsellesi hahmon, niin. Ja sitten siinä on joku taistelutilanne, ja sitten sieltä niitä vastustajien joukkoja niin kuin juoksee ihan 100 päin, ja sitten tavallaan niihin kuuluu monesti se, että yleensä alanurkassa joku counteri, että kuinka monta tappua sä oot siinä kentässä saanut, ja sitten siellä on välissä semmoisia vähän niin kuin bossityyppejä, ja sitten vaan ihan hirveä määrä niitä vihollisia, että sä niin kuin jollain miekalla huidot, ja siitä numero nousee sillä että 50-20 tyyliin, tyyliin, ja oot ihan voittamaton sotilas siinä, ja sitten monesti niissä on tavallaan semmoinen, että pitää jotain checkpointteja vallottaa, ja sitten lopussa on joku vastustajan komentaja, ja sun täytyy se käydä sitten listimässä, niin sä voitat sen kentän. Joo. Mutta pleikkarilla se oli hyvin paljon sitä, että sä juoksit tavallaan paikasta toiseen ja räppäsit 4 näppäitä siinä. Toki. Että se tämmöistä peruskomboa vaan heiluu miekan kanssa. Toki. Ja se on tosi itseään toistavaa, ja se tarina on tosi semmoista löyhää, ja kyllä siinä kutskeneja on välissä ja semmoisia, mutta hyvin semmoista siinä kerrotaan, että nyt ton joukot vallotti tämän alueen, ja sitten käytiin taistelua tästä alueesta ja näin edelleen. Ja mätkimistä. Niin. Se on siis se koko genre itsessään, niin se on sitten semmoista, että siinä vaan edetään ja mätkitään, ja sitten yleensä siinä on, että siinä lataat jotain musou-baaria, ja sitten kun se baari on täynnä, niin sä pystyt tekemään semmoisen erikoishyökkäyksen, mikä on sitten jokaisella hahmolla vähän omansa. Joo. No toi kuulostaa vähän guilty pleasureilta. Niin. Joo. Ja siis tavallaan se, että se, mistähän se Dynasty Warriors 2 on, se on jostain Pleikka 2 alkuajoilta. Joo. Sieltä 2000 alkupuolelta, ja se ei loppujen lopuksi ole kovin paljon erilainen verrattuna Dynasty Warriors 7, mitä mä oon pelannut Pleikka 3. Joo. Niin se ehkä kertoo aika paljon siitä, millaisessa semmoisessa tilanteessa se koko sarja on, että siinä ei ole tullut mitään isoa kehitystä, ja nyt se rupeaa pikkuhiljaa näkyy siinä, että se ei enää oikein ole myynyt, ja ne joutuu vähän miettimään, miten me tehdään jatkossa, että ymmärtääkseni Dynasty Warriors 9 yritti vähän jotain uutta, mutta niillä ei kuitenkaan ole
ollut siinä tarpeeksi mitään uutta, niin se ei sitten ole menestynyt, mutta tämmöinen ihan mielenkiintoinen sarja kyllä sitten loppujen lopuksi, mitä sitten tekisi mieli palata ja tekisi mieli nähdä, että ne vaikka tekisi jonkun uuden pikkusen kehittyneemmän, koska ne hahmot on kuitenkin ihan mielenkiintoisia taistelijoita. Musta tää on hyvä, kun me tässä niinku vuoron perään yritetään myydä tätä omaa jotakin sarjaa tai jotain peliä. Niin se on ihan hyvä vieläkin, kyllä sitä kannattaa pelata. Sitten toinen yrittää muistutella, niin toi on sun guilty pleasure nyt, että kukaan kuulija ei ole täällä kiinnostunut. Mutta niin. On se joo, kyllä se. Mutta niin, no ehkä semmoinen, mistä niinku toivoo tavallaan koko aika, että tulispa se jotenkin takaisin jotenkin hyvänä. Jep. Hyvänä, mutta nyt jos palaa niihin vanhoihin, niin ei niitä kyllä jaksa pelata. Niinpä. Sitten haluatko mainita sun spesiaalin? Mä otan sen mun spessun Ota vielä sen. Niin. Mutta siis mä otin, nyt ei menty muun median puolelle niinkään, mutta mä otin vielä peliaiheisesti. Mä otin yhden lautapeli, mikä mä ajattelin, että sopisi tähän hetkeen hyvin, kun ei mikään, niin kuin varsinkaan nykyään mikään ihan hirveän suosittu peli, mutta sitten erityisesti niin mun niin kuin kavereiden kesken niin ei mikään kauhean suosittu peli. Niin tommonen klassinen europeli, menestys niin tuolta keskiajan maailmasta, tämmöinen yksinkertainen kuin Kailus, miten sanotaan? Kaulus. Kavereiden kesken kaulus, niin kannattaa käydä ehdottomasti googlettamasta 2000-luvun alkupuolelta tämmöinen menestysteos, jossa rakennetaan niin tämmöistä keskiaikaista kuninkaanlinnan ulkopiiriä, niin, niin se on aika semmoinen raaka, siis monessakin mielessä, ja niin ehkä niin kuin mä oon sanonut ekstra tyydytystä siitä, että esimerkiksi te ette ole että sä et ole tykännyt siitä, että niin. Se on kyllä erikoinen, koska siis mä luulisin, että siis se on just semmoinen peli, mistä mä voisin tykätä, mutta se ei vaan niin kuin jotenkin hittaa. Joo. Sehän on, no ei se ihan pelkkää matikkaa ole siinä, silleen kuin jotkut pelit, mutta sehän on aika semmoinen, niin kuin, että sä näet kuitenkin aika pitkälle eteenpäin juttuja myöskin. Niin mut ehkä siinä niin kuin tuli semmoisena ekana tommosena modernin ajan europelinä niin semmoinen se kiusaamiselementti siitä, missä sillä pystyy estämään tämmöisten uudempien hankintojen niin kuin toiminnan joka vuoro. Jos sulla on tarpeeksi rahaa, niin sä voit estää paljonkin. Ja sitä estämistä voi tehdä myöskin ryhmällä, niin siinä on sellainen mahdollisuus aina vähän kurittaa jotakuta. Niin se on sellainen kurja juttu, mutta myöskin tuo siihen peliin semmoisen niin kuin uuden elementin. Niin ja toimii parhaassa tapauksessa semmoisena catch-up-mekaniikkana, että se yksi tyyppi ei pääse karkuun liikaa. Kyllä. Silloin kun se onnistuu sillä hyvin. Kyllä. Mutta se oli semmoinen mä oon ehkä niin kuin, että jos joku kysyisi, niin kyllä mä saattaisin lähteä pelaamaan sitä nytkin. Että saattaisit lähteä? Niin. Oho. Ei se niin kuin, jos mä kokeen sitä haaveilen koko ajan, mutta että ei se myöskään sellainen lautapeli, mitä mä niin kuin jotenkin heittäisi edelleenkään. Voi ei. No, mutta sitten ehkä loppuu sellainen tiivisporina siitä, että mikä siinä sitten on, että tämmöinen niin kuin peli toimii, kun vaikka me niin kuin tiedostetaan, että osassa noissa tapauksissakin, että tavallaan tuntuu, että menee aikaa hukkaan tai tuntuu, että voisi tehdä jotain parempaakin, niin me oltiin tänne nyt ainakin nostettu se, että nostalgia on iso tekijä. Itsestään selvä, joo, kyllä. Joo, ja siitä nyt tuossa äsken keskusteltiinkin, ja mä kyllä niin kuin isosti nostan ton aivot narikkaan fiiliksen tässä, niin. että siis just nämä Fifat ja sitten just tämä Power Wash Simulator, mulle tulee heti niin kuin mieleen, että ne on semmosia, että niin kuin silloin kun on vaikkapa töissä ollut raskas päivä ja on semmoinen olo, että nyt ei jaksa niin kuin pelata mitään yhtään haastavaa
Joo. Tai että yhtään haastavammasta pelistä ei nyt oikein tule mitään. Että haluaa vaan nyt vähän nollata, niin ne on mulle semmosia. Joo, ja mä huomaan, että sä oot niin sanotat tuota välillä ihan ääneenkin, että nyt tänään mä en jaksa pelata sitä peliä, että mä haluan pelata tätä. Niin joo. Ja on niin varmaan syy, miksi aika monikin peli toimii, että vaikka ne olisi ihan suosittujakin pelejä, että ei tarvitse guilty pleasure nyt varsinaisesti olla, mutta on jo hyvä. Ja sitten tietysti se, että jos siinä pelissä, niin kuin mä yritin tuossa kuvailla noita mun ysäripeleistä jotakin semmoisia yksittäisiä elementtejä tai se gameplay loopi tai joku palanen siinä, niin se vaan toimii niin hyvin, siinä on joku hyvä flow, niin vaikka se peli muuten olisi ihan täyttä sontaa, niin tavallaan se saattaa olla semmoinen asia, mikä kantaa niin, että siitä sitten muodostuu tämmöinen guilty pleasure. Niin, ja sitten jotenkin tuossa oli vielä nostona, että peli ei ole hyvä, mutta on hauska, niin tavallaan just mulla tulee ne Pokemon-pelit mieleen, niissä on myös se, että tavallaan vaihtoehtoja on tosi vähäisesti sitten, että kun se maailma on mielenkiintoinen ja ne oliot on hauskoja, niin sitten tulee niinku pelattua sitä, kun se on niinku harvoja, mitä on saatavilla, että se on joko ne tai sitten fanien tekemät tuotokset, mitkä on monesti paljon parempia. Joo, ja mulle tuli nyt mieleen yksi, mistä mulle ei välttämättä nostoa itselläni olisi, mutta varmaan aika monella muulla voisi olla siellä kuuntelijoissa, niin tämmöiset yhteistyöpelit, jossa nykyään on näitä tämmöisiä esimerkiksi kauhuyhteistyöpelejä tai muita, jossa on aika paljon semmoista hauskakulmaa, niin varmaan jotkut siellä on pelannutkin tämmöisiä pelejä. Mulla on itsellä välillä niissä vähän vaikeuksia löytää sitä hauskaa ja välillä sitä kauhua, mutta ymmärrän sen, mistä se niinku muodostuu. Niin että se peli saattaa sinänsä olla aika huonokin, mutta että siinä on jotakin hauskaa, varsinkin jos yhdessä sekoillaan. Niin mitä tuon sivusta sanoin Phasmophobian pelaamista, just niin tämmöisiä. Ei ole kauhean niinku teknisesti kummonen peli, mutta se yhdessä tekeminen ja se on niinku siinä selvästikin isona tekijänä ja on sekin supersuosittu peli. Kyllä. Mutta ehkä niinku tässä täytyy nostaa sellaisena hyvänä kysymyksenä ja se, että me nyt tässä, jos ei nyt vielä ymmärtänyt, niin me ollaan oltu tässä kuitenkin vähän sillain kieliposkella, että kuitenkin loppujen lopuksi totta kai nyt kuka tahansa saa pelata mitä haluaa. Totta kai, että kannustetaan siihen. Niin, että se on kyllä ihan selkeä linja, että semmoinen niin kuin gatekeeppaaminen ja joidenkin pelien sanominen niin kuin huonompiarvoiseksi kuin toiset, niin se on ihan täysin turhaa, että päinvastoin, että on hyvä, että on paljon erilaisia pelejä ja eri kohderyhmille pelejä ja suomalaiset pelaa tosi paljon erilaisia pelejä ja eri-ikäiset pelaa, niin sehän on vaan niin kuin kaikki hyvää ja positiivista. Mutta ehkä niin kuin just sitten tämmöisissä niin kuin ylipäätään kulttuurissa, mitä me puhuttiin niin kuin siitä vovista ja siitä ikävästä tavallaan kuvasta, mikä siitäkin on joskus syntynyt ja sitten ylipäätään, no onhan sitä paljon tullut myös esimerkiksi, että räiskintäpelit aiheuttaa erilaisia lieveilmiöitä. Joo, lisää aggressiivisuutta. Niin, CS on ollut tosi isosti tapetilla ikävien tapahtumien johdosta mediassa aiemmin ja muuta sellaista, niin kyllähän se niin kuin välillä pelit nähdään myös semmoisena ilmiönä, että se ei välttämättä ole aina positiivista. Niin, kyllä. Joo, ja mutta ehkä tässä tämä guilty pleasure scope, niin ehkä se syyllisyys siinä muodostuu niin kuin myös sen niin kuin tavallaan pelaajayhteisön sisällä, että pelaajat jossain määrin muut niin kuin hylkii sitä juttua. Niin. Joo. Niin, joo, sitä pitikin seuraavaksi sanoa, että sitten tämmöiset subkulttuurit tai ylipäätään pienemmät kulttuurit sitten saattaa just nähdä jonkun pelin. Ja just monesti tulee tämmöisiä kilpailuasetelmia, että jotkut Dota-pelaajat näkee sitten, että LoL-pelaajat pelaa tuommoista huonompaa versiota heidän suosikkipelistään tai sitten
räiskintäpeleissä, että miten CS-pelaajat ajattelee jotain Overwatchia tai Marvel Rivalsia tai muuta. Että. Niin, ja tämmöisessä yhteisössä tietysti sitten sen toisen pelin pelaaminen voi ollakin vähän niin kuin kiellettyä tai noloa tai jotain muuta. Niin. Mutta että just hyvä muistaa se viesti, että se on oikeasti jos pelaaminen on hauskaa ja näissäkin tilanteissa, missä tuntuu, että on niin kuin, mitä mäkin olen jälkeenpäin katsonut, että Power Simulator on mennyt hirveästi tunteja, niin en mä kuitenkaan näe, että vaikka se tuntuu, että okei, sen olisi voinut käyttää johonkin ehkä mielenkiintoisempaan peliin, mutta olisinko mä siinä hetkessä sitten pelannut sitä mielenkiintoisempaa peliä, niin en ole varma. Niin. Että kyllä sitä tulee aika paljon tehtyä sellattua niin kuin Instagram-reelsia ja tämmöistäkin, mikä niin kuin tavallaan kuluttaa aikaa. Jep. Että ehkä siinä ollaan semmoisen isomman ongelman, tai jos sitä nyt ongelmaksi voi kuvailla, niin semmoisen äärellä, että miten niin kuin käyttää vapaa-aikansa. Ei kuitenkaan aina voi olla niin kuin tuottelias ja jotenkin optimaalinen. Ei, eikä se ole monenkaan peli-idea, että kyllä se on ihan melkein jopa päinvasta se reunalta. Mutta toivottavasti teille on herännyt ajatuksia siitä, että mitkä on ehkä semmoisia hyviä teidän omia guilty pleasure-pelejä, ja toivottavasti joku uskaltaa jakaakin sinne kommentteihin, niin olisi ihan mukava kuulla. Joo, me sitten kerrotaan semmoisella nolousasteikolla, että kuinka noloa on pelata. Me voidaan vaikka arvioida, jos haluatte, että me arvioidaan, kuinka noloja te olette, niin joo. Ihan millä skaalalla, voi antaa skaalankin, jos haluaa, niin voidaan asteikolla sitten määrittää. Noniin, käydäänkö nopeasti vähän läpi vielä loppuun tuttuun tapaan, mikä ei ole aina muistettu, mutta mitä olet pelannut viime aikoina? Joo, pidetään oikein superkovaa vauhtia. Meillä on pari nostoa tuossa kullakin. Joo. Mulla on yksi tämmöinen, vähän meni tähän samaan guilty pleasure-tyyliin, tämmöinen yhteistyö hassuttelupeli, joka on nyt vähän popannut myöskin Steamissa, niin ostin tämän ja testattiin porukalla Repo, R-E-P-O, niin hauska, ja siis siihen, mä en ole ihan hirveästi noihin tommosiin niin kuin hurahtanut noin muuten, mutta siitä voisin sanoa sen, että gameplay on ihan niin kuin, siis parempaa kuin monessa semmoisessa nyt avaat oven ja sieltä kauhistuu jotakin vaan, että paljastetaan kauhittavaa, että se niin kuin on ihan hyvin semmoista niin kuin, on toimivaa ja se yhteistyö on hauskaa ja semmoinen, ja se kauhujuttu on vähän niin kuin sivuosassa siinä. Suosittelen kokeilemaan kaveriporukalla. Toinen peli ostin eilen itse asiassa ja pelasin eilen useammankin tunnin tätä tämmöinen roguelike, se niin kuin deckbuilderinä se esitellään, mutta mä en nyt oikeastaan tiedä mitä dekkiä siinä sitten rakennetaan muuta kuin sitä aluksen dekkiä, tämmöinen avaruusteemainen tai avaruusteemaan sijoittuva tämmöinen vähän niin kuin oman aluksen rakentamisjuttu, missä mennään eteenpäin, sieltä tulee vastustajalaivoja ja siinä on tämmöisiä, se on ehkä enemmän tämmöinen puzzle kautta engine rakentaminen kuin varsinaisesti deckbuilderi, mutta tämmöinen engine rakentamispeli, missä sulla on tämmöisiä erilaisia vähän niin kuin kortteja tai noppia tai mitä ne nyt haluaa ajatella, tämmöisiä numerokortteja, mitä sitten asetellaan sinne engineen, ja sitten kun niitä asettaa tiettyyn järjestykseen tietyllä tavalla, niin sitten sieltä tulee sitten vahvempia hyökkäyksiä tai puolustuksia tai muuta, niin, ja sitten näitä vastustajalaivoja sitten tuhotaan siinä, ja tulee sitten välillä joku bossilaiva, ja sitten käydään shopissa ja käydään jossakin, mutta ihan hauska tämmöinen pikkupeli, yllättävän niin taas semmoinen niin kuin, vähän niin kuin tuo Repokin, niin, niin kuin hiotun oloinen tämmöiseksi pikkupeliksi. Ja sitten yksi, mitä mä kokeilin tässä nyt, mikä julkaistiin pitkän odottelun jälkeen, tai metsästä onko se vieläkään julkaistu vai onko se vieläkin jossakin. No, joka tapauksessa sain sen ladattua tämmöisen Hearthstone legendan tämmöisen Tempo-studiolta tullut Tempo Stormilta tämmöinen kuin The Bazaar, joka on semmoinen korttipeli, jossa se on niin kuin ottanut ehkä vähän niin kuin idiksiä
vaikka Hearthstoneista, mutta se ei ole tämmöinen niin korttipakan rakentaminen, vaan tämmöistä pöytää pyöritellään siinä sitten, johon käydään ostamassa erilaisia juttuja ja käydään sitten välillä taistelemassa NPCtä vastaan ja sitten ihan pelaajavastustajia vastaan. Ja siinä on tämmöinen kierrosajattelu, että jokaisen kierroksen päätteeksi pelaat aina sitten samalla kierroksella olevaa pelaajavastustajat vastaan. Että siinä ei ole tämmöistä niin kuin aikaan sidottua, sä voit hieroa niitä valintoja kuinka pitkään, mutta sitten kun se kierros tavallaan päättyy, niin sitten sulla on niin kuin saman yhtä pitkällä oleva vastustajan pöytä vastassa. Ja tämmöinen autobutler sitten, missä ne sun itemit itsessään suorittaa siinä ajan ylitse sitten jotakin juttuja. Tekee hyökkäyksiä tai hiilaa tai pistää jotain shieldia tai virittää jotain muuta slovia tai hasteita tai jotain muuta sitten sun pöytään. Ja tämmöinen yllättävän hauska, mutta en nyt ihan aivan niin kuin supermyyty ollut silleen, että kyllä mä sitä jaksoin aika monta runia pelata, mutta ehkä mä olisin kaivannut, siinä oli vaan sitä yhtä hahmoa, nyt mä pelasin, että voi olla tietysti olla, että jos siinä olisi päässyt vähän sitten vielä vaihtaa, niin ehkä olisi voinut mielenkiintoisempaa. Mutta niin siis oliko tämä monin peli vai yksin peli vai? Tämä Vasaari. Niin. Siis yksin, niin mä en tiedä, voiko siinä niinku QE tavallaan jotenkin, ei siinä voi, koska ne vastustajat, mitkä tulee, niin ne tulee niinku ihan vaan kuka tahansa, joka on samassa vaiheessa sitä peliä. Okei. Okay. Eli tavallaan, niinku, jos siinä on, sanotaan nyt, että siinä on vaikka, montakohan siinä nyt on joku 15 kierrosta, ja sitten jos aina kun mä oon samalla kierroksella jonkun kanssa, mulla on vaikka pelannut 2 kierrosta, niin sitten kaikki, jotka on pelannut 2 kierrosta, ne on siinä samassa poolissa. Ja sitten kun ne niinku hakee vihua, niin sieltä sitten löytyy ikään kuin saman tien sitten joku vihu. Joo. Ja että ikään kuin, me ollaan yhtä monta siirtoa tehty. Joo. Tällä tavalla. Ihan hauska ajatus siihen verrattuna, että tavallaan ensiksi sulle haetaan ne pelaajat pöydän ääreen. Vaan että se ikään kuin, että sä pelailet omaan tahtiin ja sitten aina kun sä oot valmis, niin sitten löytyy sopiva vastustaja sieltä. Joo. No joo, otanko mä sitten anna tulla. Tuosta noin mun esimerkit. No ehkä semmoinen alustus, että niin kuin olen podcastissakin todennut, niin tuli hankittua Steam Deck. Ja siinä on sellainen niin kuin puoli, mitä mä en ole tullut ajatelleeksi ja mitä on sitten taas törmännyt netissä esimerkiksi tämmöisiin, että mielenkiintoinen video oli, missä tyyppi teki semmoisen yhden kallakshyllyn ruudullisen tavaralla täytti lähinnä kirjastosta ja muuta, ja silloin oli semmoinen haaste, että kuukauden ajan pelailen ja kulutan mediaa, mitkä saan mahtumaan tähän kuutioon. Okay. Ja sitten se mietti kuukauden alussa, että mitä se laittoi sinne vähän kirjoja, se laittoi jonkun peli, ehkä joku toisenkin peli ja joitakin levyjä. Ja tavallaan niin kuin tarkoituksella rajoitti itteensä siinä, että mitä tavallaan niin kuin heittomerkeissä saa pelata tai saa kuluttaa. Okay. Ja se totesi siinä, että se sitten niin kuin sai tavallaan niin kuin siltä katosi se kokonaan se, mikä mullakin on monesti ongelmana, mikä oli esimerkiksi eilen mulla ongelmana, kun mä istuin koneelle, että vaihtoehtoja on niin pirusti, mun tietokone pyörittää käytännössä mitä vaan, niin sitten sitä pyörittelee niitä vaihtoehtoja siinä, ja loppujen lopuksi ei välttämättä päädy pelaamaan mitään. Joo. Niin Steam Deck on tehnyt sen, että kun siinä jotenkin niin kuin mä oon ladannut siihen tietyt pelit, ja sitten niin kuin siinä on tämmöisiä niin kuin, no sillä tavalla fyysisiä rajoitteita, että siinä semmoiset niin kuin hiiri- ja näppäimistöpelit ei oikein niin kuin sillain toimi, tai että niitä on hankalampi pelaa siinä, niin sitten täytyy rajata jo siihen sitä kirjastoansa, ja sitten jotenkin siinä on ollut helpompi sitten kuratoida sitä, että mulla on ne tietyt pelit siellä asennettuna, ja mä pelaan nyt niitä. Niin aina kun mä tartun siihen Steam Deckiin, niin sitten mä en niin kuin kovinkaan pitkään ikinä selaile sitä Steam-kirjastoa, vaan mä rupean vaan pelaamaan, jolloin sitä aikaa menee enemmän siihen pelaamiseen kuin siihen selailuun. No, se on hyvä. Se on ihan hyvä niin kuin kehityssuunta. Ja tavallaan siitä hyvästä, niin mä oon nyt pelannut Yakuza 0, jonka mä oon nyt kohta pelannut lävitte.
Sitä pelannut nyt tosi paljon sillä deckillä. Sitten mä kokeilin Gridi 2, mikä on tämmöinen Codemasters, eli tämän F1-peleistäkin tunnetun firman autopeli. Sekin pyörii tosi nätisti ja on niinku, tosi hyvän näköinen sinne deckillä. Joo. Ja sitten noista Steamin viime salesta ostamani Doom 2016 mikä se on, relaunchi, no kuitenkin Niin. tämä niinku uusi Doomi. Uusi Doom-sarja. Niin näitä 3 ja pelannut, niinku, no etenkin tuo Yakuza on nyt pelannut jo tosi pitkälle, että kohta se on tosiaan lävittekin jo, jotain ainakin tarinan puolesta vaikuttaisi siltä, niin jotenkin pystynyt ehkä keskittymään sit paremmin peleihin ylipäätään. Joo. Mutta no, en tiedä kuinka paljon nämä vaatii esittelyä. Doomi nyt tietää aika moni peluri. Niin, ja sä oot Doomista tuosta aikaisemminkin mainostanut sitä. Ja Gridi 2 on ehkä semmoinen, mä en ole pitkään aikaan nyt pelannut oikein mitään autopeliä, niin se on ihan hauska nyt pelata vähän sitäkin. Ja Yakuza on semmoinen tarinavetoinen peli, missä tässä nollassa, niin tässä seurataan kahden hahmon tarinaa, jotka lähtee niin kuin vähän eri paikoista ja sitten niiden tarinat vähän niin kuin yhdistyy siinä yhdessä kohtaa, että niillä onkin vähän vastakkaisin intressit joihinkin asioihin, niin hyvin sellainen niin kuin draama-elokuva-tyylinen juttu, missä on sitten tämä päätarina on niin kuin tosi totinen, siinä on sitten Yakuza-pomot sun perässä ja on niin kuin väkivaltaa ja koko ajan vähän uhkaava tilanne ja muuta ja sitten sivutehtävät on ihan hulluttelua ja sekopäistä höpöilyä. Sekopäistä höpöilyä. Niin, että esimerkiksi yhdessä sivutehtävässä autoin tämmöistä tyyppiä, joka innokkaasti juoksi pitkin kyliä hakemassa naiselle kaikkea no mitä ikinä tämä nainen keksi pyytääkään, niin tämä tyyppi lähti juoksemaan ja sitten paljastui siinä, että ensiksi mä siis annoin hänelle lenkkarit, että hän pystyy juoksemaan ja sitten vähän kipulääkettä, että pystyy juoksemaan ja sitten paljastui, että tällä naisella onkin joku toinen, että ne vaan juoksuttaa sitä yhtä tyyppiä ja sitten paljastui, että tämä tyyppi on itse asiassa hyvin tietoinen siitä, että silloin se toinen se vaan tykkää niin kovasti sitä palvella sitä teitiä ja tämmöisiä niin kuin tosi huumorilla tehtyjä elämän oppeja. Mutta joo, tämmöistä tänään. Kerro Guilty Pleasures, me kuunnellaan. Jep, kommentteihin. Paranko tosta? Painaa siitä.